Sitten kun alkaa olemaan vapaahiidosta alkeet hallussa, niin tässä timanttisia vinkkejä. Ensimmäinen timantti, sauvoittaluistelu, eli todella hyvä reeni, sauvoittaluistelu. Käytetään todella paljon myös kilpahiihtäjien keskuudessa ja saa sinne jerkkoa sinne reiteen ja oppii jaloilla työskentelee. Teknisesti oleellisimpia juttuja sauvoittehiidossa kannattaa keskittyä siihen painon siirtoon, pysyy hyvin suksella. Hyvä painon siirto tarkoittaa sitä, että mennään sukselle tasapohjalle, eikä olla koko ajan kanteilla. Monesti kuntohiihtäjille näkee, se on yllättävän raskasta. Luisteluhiidon timantti 2, eli loikka. Hyvin nopea etenemistapa todella jyrkkiin nousuihin. Kuntohiihtäjille, aloittelijoille suosittelen ehkä ankkaa. Se on vähän hitaampi muoto, mutta sitten kun halutaan kehittyä ja mennä kovempaa, niin kuokasta modattu loikka, Loikka, loikkatekniikkana on semmoinen rintakarvojen pyristely, eli se on yleensä semmoinen kukkotappelu. Jos loikka kulkee, niin respekti on silloin varma. Oikeastaan loikka kyllä myös sopii kaiken tasoisille, koska lenkillä on hyvä tehdä rytminvaihdoksia. Se ei pysy, se lenkki ei ole semmoista puurtamista, vaan tulee maaston muodoista nopeuden vaihtelua ja se tekee hyvää ropalle. Roppa tykkää ärsykkeistä. Timantti 3, joka liittyy nyt lenkkivauhteihin. Eli usein kuntoilijat, ainakin omasta mielestäni hiihtää liian kovaa, ei kehitä, että aina hiihtää samaa vauhtia. Eli vauhteja kannattaa vaihdella, joskus mennä todella hiljaa ja joskus tietysti ei saa pelätä sitä hapoille menemistäkään. Eli joskus pitää tuntua vähän pahaltakin, jos haluaa kehittyä. Mutta peruslenkkivauhdit hiljaisena ja sinne pieniä vauhdin nostoja ja silloin tällöin kovempaa. Pro tip. Mielestäni yksi hiihdon, tai mikä vaikuttaa eniten mukavuuteen, ainakin omassa hiihtämisessä, on sauvan remmin tiukkuus. Eli monesti näkee kuntoilijoilla, että se ote on jossakin täällä 10 senttiä alempana. Niin mä suosittelen kaikille, että remmi niin tiukalle kuin pystyy. Eli jos katsotte kilpahiihtäjien remmejä, niin ne on aika lailla melkein sillä, että nahkaan sattuu, mutta se on sen väärti.